Moloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo, on kyllä live, mutta... Ja sama. Joo, nyt on vähän pitempi live vuorossa, mitä päivällä. Tai alkuillasta. Joo, tosiaan mä saan plekkari kakkosen. Että joo. Joo. Päätin vielä tehdä tänne se pienen nimen. Joo, mä menen varmaan huomenna johonkin aikaa tätille. Mä olen viimeksi nimetänyt 3 tuntia sitten. Huomenna jatkuu TikTok-live pitäminen ja... Näin on. Joo. Se on taas tiistai. Mitä sait lahjaksi? No kuule, katso video. Et katso video. Suosittelen. Löytyy nimellä joululahjat 2023. Että voit siellä videolta katsoa, mitä mä soin lahjaksi. Enkä kerro, minkä ikäinen mä oon. En kerro. Miksi teille kertoisin? Ei ole keskustassa, mutta täällä onkin. Täällä äippäällä onkin. No moi moi.
Mä olen jo aattona ruvennut taas striimaamaan. Meinaa mennä saunaan live aikana. No en todella mennä. Itse asiassa ei mulla ole tänään ees saunapäiväkään. Joo, mulla sitten nykyään toi superchatti, jos sinne haluaa laittaa jotain, niin voi laittomassa. Jotain rahaa. Joo, huomenna pitäisi tulla TikTok-live taas. Piti vähän joulutauon TikTokissa. Pari päivää vaan. Joo, koko ensi vuonna en sitten pidä ollenkaan live-taukoa. Joka päivä tulee live. Ja sama vai ei olisikaan katsoja. Ai niin joo. On pitänyt poistaa yhden soittolistan täältä Spotifysta. On unohtanut. Et joo. En tosiaan mennä yhtään nimenaikana saunaan. Miksi menisin? Sunnuntaina sitten mennään kuuntelemaan Ivania taas. Yes. Kunnon rock'n'rollia. Lupasin tehdä TikTokin.
jo etukäteen jo liveä tuota keikallut. Joo. Mä meinasin tänään laulaa YouTubeen. Hän jo laulu 1H-lauluvideoita, mutta... Missä meikällä sen T-paita menne? En tiedä. Muutama kommentti mä sain ja sitten on itas. Hiljaista chatissa. Kannattaa laittaa superchatti, jos te haluatte. Kun ne jotkut on kinunut sitä, että milloin laittaa se tonne nattulan. Joskus. Nyt olis tonne nappulla päällä, niin ette laita. Miks te sitten kinutte sitä tonne nappulla, jos ette kummiskaan laita? Turha te kinutte tonne nappullaan. No, annetaan sitten olla sen päällä. Jos jotain kumminkin joku haluaa laittaa rahaa vaikka. No niin, taas on tehdä taas tätä, että poistutaan saman tien. En tiedä syytä, että miksi. Niinpä tietysti. No, TikTokissa saa kummissakin tonaneja. Vaikka YouTubesta en vielä saa. Vaikka se on jo päällä. No moi moi. Taikoivat tumman kunnun huoneeseen. Tiesin syksyn tulleen. Kun tyhjästä saapuneen. Ei toi oo mitään juliste on. Ja hyvin menee. Se on vaan nimmari korkeita, mitä juliste. Niin ei se oo julisteisenkin trolli. Että sori nyt vain se mitä juliste on. Thank you.
se tuli vauhilla ulos. Lauantaina takaisin kämpille. Sit mä oon yhden päivän siellä ja sit maanantain päivällä takaisin tänne Aippälle ja... Sunnuntaina on... menen keikkaa kattelemaan. Jos on mennyt ohi, mitään keikkaa menen katsoa, niin sit on mennyt ohi. En enää jaksa sanoa. Että sori. Kannattaa katsoa sen joululahjan esittelyvideo enemmän kuin kysy mitä mä sain. Suosittelen katsomaan sen video, jos joitain kiinnostaa. Kun sitä kysyttiin, että mitä mä sain lahjat, niin kannattaa katsoa videoita, niin tiedetään paremmin. En enää selitä, kun mä olen selittänyt jo ja näyttänyt. Eikä... Hieno juliste. Mitä se juliste tarkoittaa, kun mä en näe mitään julisteita edes tuolla seinällä? No, paitsi että ovessa on, mutta... Tää on hyvä biisi. Nostalgia. Onneksi mä sain jotain muuta ruokaa kuin jouluruokaa. Miksi ei pidä TikTok-liveä? Koska mä olen vapaalla. Eli tauolla. Vasta huomenna. Pidin vähän joululoma TikTokista. Tai TikTok-livestä. Niin kun mä tein YouTube-video, että mä pidän 2 päivää TikTok-livestä taukoa. Kannattaa oikeesti rupee kattoo mun videoita, että tiedät ne paremmat asiat. Ei tarvi sitten tulla kyselemään livessä, että miksi. Ei ole. Mutta kun ne kommentit on aika paskoja siellä, aina joskus. Mut ei ole mitään rankkaa. Mun ne kommentit on ihan paskoisia. Mä kyllä enemmän tykkään YouTubesta kuin TikTokista. Mä mykistänkin sit tulee hetken pääsyytä. Miksi mykistät ihmisiä turhaan ilman syytä? Ja ne
Se on noin ärsyttävä, että miksi se mekistä turhaa? Miksi pännät? No vittu, mulla on oikeus siihen. Jos ei osaa käyttäytyä, niin... No, jos ne ei halua, että mä mykistä, niin miksi niiden täytyy sitten laittaa sellaisia kommentteja? Ihme. Älkää pian sano minä. Trollit voi mennä takaisin koulun penkille ja opettele niitä käytöstapoja. Niin ei sit tuu mitään mykistyksiä. Ja huomenna suunnitelmissa on, että mä menen tätille. Kyllä, kun mä en tänään mennyt ollenkaan. Mä en edes tiedä, mitä tää tekee. Joo, mä olen nyt vähän tehnyt noita YouTube-live-nimejä tonne muistiinpanoihin, koska en mä tee enää sitä ajatettu liveitä. Jes, mä sain pleikkari kakkosen aihetta. Pääsen pelaa Ratchet ja Clankia.
joskus. Joo, ensi vuonna en pidä ollenkaan live-taukoa TikTokista tai YouTubesta. Eli siis molemmissa tulee. Paitsi että eka peli on taas Bondi. Kaksi peliä, mitä mä hommasin Xboxille, oli kaksi Bondia. Mut en vielä tuu näyttämään Xboxin pelejä, kun ei oo vielä 100 peliä Xboxillakaan. Kannattaa laittaa donate-nappula, jos, tai siis superchatti, jos te haluatte vielä, että mulla on superchatti päällä. Jos mä otan sen pois käytöstä, niin sit on turha valita, että miksi otit sen donate-nappula pois. Kannattaa käyttää sitä vielä, kun mahdollista. Mä oikeesti en tykkää siitä, kun trollit aina valittelee asioista, mitä mä... Miksi ne voi hyväksy mun päätöksiä? Miksi siitä täytyy koko ajan kitistä? Oikeesti. Mä ärsyttää se, että trollit aina kitisee. Miksi ne voi katsoa sit... YouTube-videoita, jos mä teen asiasta kerron videolla, niin... YouTube-live on päällä. Joo, YouTube-live on päällä. Nyt on pitkä live, joten se on vaakatasossa striimi. Että jo, jos on lyhyt striimi, niin jos nyt on pystysuora, mutta nyt on vaakataso striimi, että joo. Näin on.
Noin. Joo. Pitäisikö hakea tuohon juoppiin vettä? Laitilla kukko-olut tuoppiin. Joo. Pitäisikö? Kyllä mä ajattelin ehkä pire. Okei. Kello on 21.03. Joo. Nähdään kohta. Mitä joo?
No moi moi. No moi moi. On. Ei mulla ole sellaisia, joita en näytä. En se mun eka tonais. En usko. On rikkaampi kuin sä. Siitä vaan. Ei mua kiinnostu. Kuka on rikkaampi, kuka ei. Jos sulla ei ole mitään muuta sanottavaa, niin voi painua vaikka vittua mun nimestä.
Tai mä mykistän sinut. Ei tommonen pääantuminen oo kiva. Ollenkaan. Mitä teet uveina? Onkin mä olen 100 kertaa sanonut jo. Tämä on ensimmäinen superchatti, se ilmoitamme yhteisölle, jotta he voivat juhlista merkkipaalua. Kannattaa lahjoittaa rahaa, jos haluaa. En sinä. Maailman sen tuona nenäpuna poiskin ottaa. En mä edes tiedä, miksi porukka vinkuu sitä tuona nappulasysteemiä. Ai niin, jo tänne live jatkevas tätille ilmoittaa, että mä tuun huomenna käymään. Miksi tää YouTube suosittelee ton yhden kanavaa, mitä en enää katso? Tabas.
Hasso Kerhoa. Tänään paikalla perusposse ja päivän vieraana Devil's Dö. Sitä ennen äsken kuunneltiin Kube Feat Marjohan sekä Kippa T ja biisi oli 1 000 000. Kyllä. Tänään siis vieraana Suomi Ravi Bugimaa, Suomi Ravin kutsimeen, Suomi Ravin pelottavin haamo, Evil Stee. Mies, jolla on Venäjälle linkkejä, mies, jolla on biifiä Vivaldin kanssa. Mies, josta kukaan ei oikeastaan tiedä mitään. Näin. Ja tää tehdään tää haastattelu tällä hetkellä peilin lasin takaa, niin nää Steeltä. Satelliittiyhteys suoraan Dubaista. Pakko kysyä, että miltä tuntuu olla Suomi-ikoni? Mä kuulin tää ekaa kertaa nyt, tää meni ihan vitun vaikeeksi. Itse asiassa nyt ei tunnu yhtään miltään, mutta mennä himaan miettii tätä vielä. Katsotaan seuraava levy kohdalla, mä saatan ruveta leijuu huolella. Mut pitääks tää paikka, saaks sitä mieltä? Paljon jengi puhuu kadulla sitä, että Stöö on Suomi-rapin yksi ikoneista, tai ehkä se suurin ikoni jopa. Ja jengi palvoo Stöö patsasta. Ja siis Stöö... Hanja, viikonloppuisin, kun kuuntelussa koko vuoden 2024. Ykkösenä Jumala Velho. Kakkosena Evil Stee. Kolmosena Cheekki. Nelosena Teräsbetoni. Vitosena Viivi kautta Erika Wigman. Costello Hautamäki. Lordi Blind Channel Ivan Paladin. Mitä? Plody Durant Sanni. Ja sitten hiihtoloma, kesäloma, syysloma, joululoma, kuunnellista. Amadeus, Nyrkin Kyllikki, Ville Nurminen, Stonks, Robin, Platinumun, Turmion kätille, Teräsbetoni, Nirvana, Ivan, Mikunina ja Krypta. Siinä on ensin. Mä oon kohtunut noin superchatin pois, kun sen näyttää olevan ihan turhaa päällä. En näinä vesi laita takaisin, jos otan sen pois, sitten on turha valittaa. Mm.
Mulla aina. Tää on meidän konventirasioita ja nää kaks on enää. Tässä on aika vähän enää jäljellä. Mulla oli 4, mutta ei oo enää. Joo, huomenna tulee sitten taas TikTok-live. Tämä oli maailman helppoin koodi. No, annetaan toi superchatti olla päällä. En jaksa siinä koko ajan laittaa pois päältä ja päälle ja pois päältä. Annetaan nyt se olla auki. Jos ihmiset rupeaa kumminkin tonailemaan. Vai ensi vuoden aikana. Chatti on kauhean hiljainen. En tiedä miksi. Täällä on kyllä katsojia, mutta ei kukka kommentoi. Heti kun teet TikTokin, niin heti kommentoita. Siksi tää on parempi, että YouTube on parempi, kun ei tuu niitä. Kiusaajia tänne, jolla sitten ilmoitus TikTokki, että nyt on YouTubessa live päällä. I'm here. I'm here. Onko koko trolli koska tullut sanomaan jotain katolla sulla? On joo, en aio laittaa tonaatne. No. En mä tiedä miksi ihmiset on sitten kinunut tota tonaatne nappula niin kauan. Sitten kun mulla on tonaatne, niin sitten ei. No, kai mä sitten laitan sen tonaatne nappula pois päältä. En ihan sama, anna se olla päällä. En välitä, mitä noin kommentoin.
On jo tullut aina enää. Nuoremmat on tullut aina huuneleen. Trollit laittanut kananen nappula. Ei kyllä oo laittanut. Minä olen itse laittanut. Ei trollit, ei pääse mun kanavalle. Ei trollit, ei pääse mun kanavalle. Että sori nyt vaan. Ei tarvi laittaa tuommoisia turhiin päiväisiin kommentteihin. Paitsi että mulla ei ole kajaria. Jaha. Heti menee mykistyksenä tommonen haukkuja. Eli piilotan käyttäjä. Heppa. Tommosia en suvaitse täällä. No moi moi. En mä edes tiedä, onks mun mitä TDS päällä. Et. Okei. Hyvä, kun tilasit. Ei mitään ihmeempiä. Aion kohta laittaa nimen sammuksiin. Haluatko tulla? Häh? Mä pelaan mieluummin yksi. Kuulin, onko... En mä oo yhtä kova kitaristi, jos katso mun kitaravideoita, niin ei. En ole pitkään aikaa harjoitellut. En ole loma-aikaan yhtään harjoitellut. Jotain jännää. En jaksa sanoa. Mä sanon aina, että jotain jännää. Kyllä mä kitara soittelen, mutta en mä silleen taitava ole. Kyllä mä tarinapelejä pelaan, mutta mä liloin myös multiplayer-pelejä. En aio Discordi tehdä. Mulla oli kerran Discordi, mutta en osannut käyttää sitä, niin
poistin sen käyttäjä ja koko sovelluksen ja päin en mä Discordin koske mun. Se oli niin... No on no, mun... Jotain Call of Duty, aina Black Ops 4, 3 ja... Infinite Warfare ja kaikki mitä on. Mutta joo, mä lopettelen tämän live tähän. Tunti on täynnä. Huomenna jatkuu live ja se on sitten moro.